Morjens, murmelit. Tässä oli sellainen juttu meneillään nyt. Tulikin sitten erikoisjuttuja. Tuota noin. Tää on takapyörä ratas. Tiedän, kuulisitko sitä? Tätä on tällainen peltisuojattu. On ihmisten mikki. Missä se kohtaa? No, se rahis pahasti. Sinne on päässyt jotain. Aikojen saatossa kökkömönkiäisiä. Laitetaan se. Mä mennään vaihoilla sen lakrun. Ai, uusi laakeri. Tää mennään rohis niin pahasti. Sitten kun mä rupesin näitä tutkimaan näitä enemmänkin näitä laakereita, mä pistin tän varin tähän silleen. Se on joku vanha paskan vari. Siellähän se on. Mutta onko tässä mitään vitun vikaa? Tässä mitä vikaa on? Olisiko mun sitten tuon tanssi joku stella? Kireä, piukea stevoja on. Perälaakereita on. Nyt on ollut eri paketti. Tänne näin. Perälaakereita. Tän on millipieni. Tää on just sopiva. Kyllä mä sen voisin vaihtaa. Mä keksisin millä vitulla mä sen kovautan sieltä pois. Voi mun polvira. Mun polvi vaan. Aina mä valitan mistä mun polvista. Ees mitä ottaa. Ei lähe. Nyt täytyis löytää joku putki tai holkki tai. Sitten kun näin meni läpi tosta noin. Tosta rattaasta. Kertokaas nyt murmelit mulle, millä mä saan tän vitun hampaan. Niin se pitäisi laittaa oikeastaan tonne. Pettääköhän se mun ulosvetäjä tähän näin. Sitä ei oo yhtään. Olisi voinut vaihtaa siihenkin huulikseen tuon laakeen. En oo itäskyn mitään. Itäskyn mitään tullu ihmeellistä. Ei kun tää on. Herkki kun piian pillu. Tota no. Tänkään nyt ei sitten onnistu tässä näin näillä kotikonsteilla, kun ei ole mitään sellaista putkea, minkä saisi tuohon ja sitten täältä pamo. Sitten jos mä laittaisin ton laitetaan se oikein päin. Joo, sit mä voisin laittaa se tähän. No, onpas on reijät hakusessa tänään. Tota noin. Sehän se oli se. Perkele. Toni, tuo on mulle se saatanan tiivistekittiliima. Tossa on tuo mutteri.
otaisin laakerin juuri nyt tällä samalla sekunnilla, niin helvetin hyväksi. Ja vähän bräkleenillä vetäis siellä. Ja laittaa sinne vähän rasvaa. Noniin, tää on perän ratasta. Tää oli ihan siis rohis ja kohis. Ihan älyttömästi. Tänkin kun mulla oli nää irti, niin mä... Vittu, että oli tiivisteet, niin olivat meinaa vähän jämähtäneet. No mä puukolla raaputin ne ensin, sit mä hion tossa lasipöydän päällä noin vesijompaprulla, niin... Kaikki paskat pois. Sit kuuluu pari holkkia. Ei no, ei täs muuta. Mä kasailen tän. Se on moro.